Joo, missä sinä olet? Joo. Mitä vittua siellä hätäillään? Vittu, kun häviää aina kuin pieru saharaan koko mies. Näpätin nyt vaimonkin niitä. Mulla ei ole sitten housuja ja lasten pelaa, vaikka minua ei ole housuja ja lasten. Sitähän ollaan oikealla linjalla nyt, kun ei ole housuja. Sinä siitä, mä elän osuttu rohkeella siihen. Nyt alkaa tässä lasten nukutus. Ensin nukutetaan lapset ja sitten on muita juttuja. Tuletko Emi nukkumaan? Tulehän Emi nukkumaan. Mennään leikkimään autolla ensin. Onko sinä A? Onko sinä Emi? Näin se on, kun ruvetaan nukkumaan, niin tässä on nyt tosi tilannetta. Oikeata tilannetta, kun lapset pitäisi saada nukkumaan. Sanotaan, että ei. Koetettapas. Nyt pitää houkutella lapsi nukkumaan. Emi, tule niin kato sitä leikittää autolla. Kato tämän traktorin kuvia. Ei kato. Kato tämän traktorin. Kato tämän Emi hienoja traktorin kuvia. Sillä on hienoja traktorin kuvia puhelimessa. Tulepa katsomaan. Hienoja traktorin kuvia. Tuletko katsomaan? Ei. Tule Emi leikkimään pikkuautolla. Tule. Joo, se on joka ilta sama juttu. Tämmöstä se lasten nukuttaminen on sitten. Kaksivuotias alakka, niin sanoo, että ei, niin... Saanassa tuossa... Just käyttiin saanassa ja iltapalaa syöntiä. Nyt on sitten lasten puutus. Nyt joku kysyy ihan varma, että miksi mulla on punaiset silmät. Mulla menee nää silmät aina tämän näköisessä saunassa. Elä laita sitä siihen väliin. Aina menee nää silmät punaisessa saunassa. Eli ennenkään joku sanoo, että minä olen vetänyt jotta, niin harkitkaa kaksi kertaa. Minä olen tosissani. Minä olen äkäinen. Emi, tulehän nukkumaan, niin ruvetaan kahtamaan traktorin kuvia. Tullaanko Eljami nukkumaan sitten? Eljami. Tulet ihan nukkumaan. Uhui. Eljami täällä touhua. Niin, mikä kala? Kala? Sielläkö kala? Eläpä sinne meni. Ei mene sinne. Eljami tietää, missä on kalahuone, kun kalaa sanoo, niin se on lähdössä heti kalahuoneessa. Niin, sääkö sit sinne, Eljami, sääkö sit sinne mennyt kaloja ehtimään kalahuoneesta? Niinkö? Kala on sit siellä. Joo, on siellä kala, ei nyt mennä sinne.
Huomenna sitten mennään kalahuoneeseen. Huomenna. No siellä on kalat, on siellä kalahuoneessa. Mennään sitten huomenna kaloja kaatamaan. Tulepa eli meni mennään katsomaan, missä se Eemi. Siellähän se Eemi on. Eemi, tuut sä nukkumaan. Ei tule. Tule, Eemi, tuutko raktorin kuvia kahtamaan? Ei. Eemi, raktorin kuvia. Tuletko kahtamaan? Raktorin kuvia ja pikku aato. Kuka tuolla näkyy? Kuka näkyy? Kissa huuttaa siellä. Oho! Kissa! Ei, mikä se siellä on? Kissa oli. Missäs kissa tuolla? Tätäpä kissa ei muuten ole katsojat nähnyt. Tätäkö? Ei ne ole nähnyt. Eikö Halla ole vielä ollut? Halla. Se oli Halla. Siellä on Halla. Tämä on tämä Hallani Rampon korvaaja. No se meni tuolla. Siellä on Halla. Et hyppää sänkyyn. Täällä se kahtoo, tuo lamppu. Kato, joku kärpäne on. Kärpäne, hyi helvetti. Hei, voitko tappaa sen? Ei. No sinä tapa. Mist? Hyi hitto, menikö se tuonne reikä? Ei. Hei, voitko tappaa sen täällä? Oho! Veljami! Minä otan mikkiä. Ei, ei. Ei mikkiä, ei. Mikäs sille on käynyt? En tiedä. Oliko kärpänen? Kärpänen. Sinä saa tappaa se. Näytänkö minä joltain kärpäsen tappajalta? Näytät. Just niitä. Joo, se on kärpänen, on kärpänen. Kärpänen on kärpänen. Tuossa se on. Ota joku vehe ja tapaa sen. No lyö sitä jollain. No en minä halua koskaan. Sinäkö voisit sen tappaa siitä? Millähän tuo? Ei oo mitään läpsyä. Lopetetaan video näihin. Tähän kärpäs. Kärpäs tunnelma. Kärpäs läppä. Täskö se tuti ottaa susta, kun sen kuulis vähän mitä... Niin, sillä se lähtisi. Kärpäs lätkällä. Minne se hävisi? Lähtikö se kärpänen nukkumaan? Nyt lähti kärpänen nukkumaan. Lähtikö se nukkumaan? Siellä se on. Ei, kun ei se, on. Se oli joku ruumi. Tai ei siinä mettä. Niin... Lopetellaan näin kuviin ja näin tunnelmiin. Tässä oli... Tosi tilanteita perheillasta. Tästä eteenpäin ei tiedä mitä tapahtuu. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.